Emilia Verde, Ortiz, Paul, Rose Gold, made number 21, Alexia Brown.
Assist number 11, Alexandra Olga Tekvar. Time 8:19. Team Estonia taken for 12. Fighting women, assist number 11, Alexandra Olga Tekvar. Time 12:15.
to penalty box, the starting number 28, Rosner, from the time 20 Team Angkul dan Jabatan Luhur.
viime kortteilla. Ensimmäisen erän viimeinen pelikortti. Erätauon pituus 10 minuuttia. Siis tässä ei ole mitään tilaa. Kaksi pelaa.
Viimeinen tuomio, penaltivuonna går niin, Grete Hollo, time 24:04. Ja kun päivän ensimmäinen maalin tekijä ylivoimalla numero 23, Nora Nyqvist, syöttäjä 28. Aika 25, 59.
Tekijä numero 29 Saara Matomäki, syöttäjä numero 10 Aara Sirviö, aika 28-23. Steven Johnson, David Segoli, known to goal number 30, Maria Salamotti, signed 30-5.
1 minute next in the second period for Federal the 10 minutes please. Kiekkoiskua tasoittaa ottelun 3-3 maalinteilijä numero 29 Saara Matomäki, syöttäjä 53 Silja Kukkonen.
ยินดี โ
These are the full strength. Your point starts. Slovenian court goal, then 22, Ester Kauppi, Ruotsi, time 49-40.
practice number 18, Maria Lipscott, time 15:58.
Time out. Tiedä. Aikalisä päättynyt. Penalty is number 8, Margaret Neri, for 55, 58, 58. Time out, Team Estonia. Time out over. Aikalisä päättynyt.
5, syöttoisto numero 10, Arsiivelia, Vasilevia, viimeistä minuuttia. Saadaan korjattua hetki. Jos on home, kuillon haukas ja suoni on sone. Srin on härkä, Suomen on härmä, liköör on viina ja Simo on märkä. Eihän tule vastaan pakenemaan setelää, maasta piru. En tunne veljeä, mä kuulen tuntevani, missä on kroonit ja musta märkäri. Sillä on turvaa linnu, kun sitten toimimatta linnu. On liikaa kiinni Ja näin tämä jännittävä kiekko on päättynyt. Tulokseen 3-5.